täällä tänään Santtu kertoo meille uudesta visionäärisestä asetelmasta, miten muraliin saa laitettua kivoja postit-lappuja. Oma pohja. Sorry, my bad. I think it was the other one. We'll see. Yay! It was the right. Find the beat. Amen. Se on varmaan quadroa on täällä.
Ei meillä merkitty vegetaalisia, mutta siis ne vegaanit.